Petteri, tuupa käymään täällä. Iskä, ei myötä! Sä et ollut taas kuunnellut iskää, joten housu pois ja siihen vaan. Tippa. Lastensuojelusta tuoma hyvää päivää. Päivää. Kuule, mä sain semmosen ilmoituksen, että sä olisit pahoillut sun lastas yöllä. Yöllä? Ei kyllä pidä paikkansa. Niin. No, mutta tuoppa käymään iltapäivästä tässä meidän toimistolle. No niin. Kai sä tajuat sen, että tuo lasten hakkaali ei auta yhtään mitään. No kun se Jari-Petteri ei millään meinaa uskoa. Ja itse asiassa auttoi se viime viikollakin. Musta vähän rupeaa kuule nyt tuntuu siltä, että sä et tajua tajuta ihan tätä tilannetta, niin tehdään sillä tavalla, että ota ne housut pois ja käy tuohon pöydälle. Pöydälle? Okei. Okay. Bossu saa taas kyykkiä!